Otetaan kilpuri taas sisään pikku tauon jälkeen ja aletaan tekemään jotain projektia sille. Täältä akun kenkä tietysti paikalleen. Se olisikin yksi projekti, mitä pitäisi tehdä, niin päävirtakytkin. Ei oo semmoista vielä. Jarrusapula tuli tosiaan jostain Purkaamolta Liettuasta, kun halvalla sain. Onhan ne vähän pahan näköisiä. Saadaankohan me pelastettua näitä ainakaan kevyesti tälleen painamalla, ei männät liiku mihinkään. Eli kyllä nämä avata täytyy ehdottomasti. Niin eihän siinä. Avataan ja katsotaan minkälaisia osia tarvii tilailla. Joku on näköjään yrittänyt niitä maalata joskus. Joo, ei tää ollenkaan pahan näköinen. Tosin tuo jarrun este, mitä tuolla sisällä oli, niin on aikamoista tuommoista mustaa grafiittimaista liisteriä. Mut joo, eiköhän nämä pelastettavissa oo, kun tilataan uudet tiivistesarjat näihin. Se oli ihan huolella juuttunut, mutta silti ei niin pahan näköinen kuin olisi voinut olettaa. Tässä kannattaa pitää ehdottomasti kunnollista maskia päällä. Näkyy visiiristäkin, että on roiskunut jarrunestettä päälle. Sitä ei todellakaan halua saada silmille. Tällä kertaa ollaan nyt Piltemassa. Tultiin etsimään täältä jarruputkille työkaluja. Eli joku tällainen viritys. Näitä on aika eri hintaisia netissä ja aika lailla saman näköinen setti. Aika monella hintaa tuolla ja tää Piltema näyttää nyt laadullisesti ehkä ihan kohtuulliselta ja toi hintakin on satkun vähemmän kuin muilla. Joo. En tiedä, tää varmaan, en mä tiedä, ei tää hinta nyt mitenkään varmaan silleen perusteltu on, että valmiita jarruputkia kyllä saa ihan todella halvalla, mutta jostain syystä mä tykkään kuitenkin näitä työkaluja hankkia ja kiva se on tehdä, jos tarvitsee vähänkään erikoisempaa putkea, eli toisessa päässä vaikka M-kimppi, toisessa päässä joku eri, niin kuin tässä mun tapauksessa, niin niitä ei ihan löydy sit mistään hyllystä, että pitää mennä erikseen teettämään. Joo, ehkä me tällainen otetaan nyt testiin. Kai se tää oli mitä mä ajattelin, luulisin näin. Sitten pitäisi löytää vielä putkea. Olikohan se nyt tätä se putki? Kupari niklattuu. Tässä ei sanota kyllä, että mikä tän on. Eiköhän tää osta 4.75, jos tää on 6. Joo. Puuilossa oli vähän halvempaa, mutta ei jonkun vitosen takia, että en lähde sinne ajelemaan 5 metriä. Näitä muuten kannattaa todennäköisesti tilata jostain netistäkin. Ainakin ne liittimet oli. Otetaan kokeeksi toi.
Pitääks mulla olla tällainenkin? Vittoos. Pärjääks mä tällä? Kai mä pärjään. Tässä on muuten jo tällainen halvempi versio näistä jarruputkien tekemisestä, mutta jotenkin ymmärtänyt, että tällaisella systeemillä ei ehkä... No, tekeehän sillä hommansa varmaan, mutta jotenkin jo on ymmärtänyt, että aika epävarmaa, että miten se aina onnistuu tuolla. Missähän ihmeessä nyt oli ne... Täällä oli semmonen sarjakin, missä oli kaikki ne nipat ja liittimetkin. Muistelen 05B, kun missä mä nyt olen? 05B. Ei, mä vaan näin numero 5 täällä nyt jossain. Ei ollut täällä. Tarvitseeko mä jonkun putken taivuttajan nyt siihen vielä, että saadaan siististi se. Tässä ei oo oikein koko vaan. En mä tiedä. Ihmiset kattoo, kun tyyppi höpöttää kameralle täällä, niin varmaan, että nyt on joku wannabe YouTube-tähti taas. Mut ei, se on paljon helpompaa. Nyt siis joudunko mä mennä keskustelemaan tonne ihmisten kanssa tonne asiakaspalvelutiskille. Ilmeisesti siellä ne nipat on ja mä olisin vaan näyttänyt sen, että sitä ei kannata ostaa, kun se oli ihan jotenkin överihintainen ja siinä oli ihan kaikkea turhaa. Niitä nippuja saa tilaamalla halvalla, mutta tää oli niinku hyvä tää työkalu. Tai mistä mä tiedän, onko se hyvä, mutta se on ihan saman näköinen kuin ne kaikki muut, ne 250. Aivan saman värinen tuo kahva ja kaikki. Nyt muuten löytyi aika kova 64,90. Rengaskone. Tässä on aika kova. Voisikohan testata joskus tätä. Eli tuolla pitäisi lähteä renkaat vanteeltaan ja sitten ne vedetään tossa. Joo, on se ainakin vähän vähemmän kuin se Piltema sähköinen rengaskone. Tää on aika mielenkiintoinen setti testata, ei olisi paha hintainenkaan. Eikä vie tilaakaan. Taas Trodolta paketti. Aina keksii jotain uutta tilattavaa, mitä viime kerralla ei muistanut. Näinhän se olikin, eli kaikenlaisia erikokoisia liittimiä. Tässä on tuumaisia, vähän eri mittaisia erilaisille päille, eli se DIN ja SAE tyyppiset päät, mistä tuossa saattaa olla juttuukin jo näille. Nyt on semmoinen kattava setti kaikenlaista vähän tossa. Siinä olisi nyt hydrauliseen käsijarruun tekemiseen tarvittavat kamat, eli itse käsijarru. Swagieriltä tää levykin tuli sieltä, eli tämmönen valmis asennuslevy. Katsotaan miten se sopii. Pitäisi riittää jarru, putki 5 metriä, T-haara, liittimet valmiina. Swagieriltä myös nämä adapteripalaat, jolla saadaan toiset jarrusatulat tonne kiinni. Nääkin on jostain romuttamolta, niihin on tuossa korjaussarjat, eli täällä pitäisi olla tiivisteet ja nämä kumit siihen. Jarrupalaat, jotkun basic halvat, Bilsteinit näköjään. Jarruletkut sinne. Joo, eli tällä paketilla lähdettäisiin kokeilemaan. No ensimmäinen selvitettävä tieto, oikeastaan mielenkiintoisin on, että sopiiko nämä adapteripalat tänne, koska jos nämä ei sovi, niin sitten meillä on vähän ongelmia ja täytyy miettiä sitten sitä asiaa. Eli ei lähdetä mitään muuta tekemään ennen kuin saadaan tämä katsottua. Eli otetaan satula ja levy irti. Tämä menee ikään kuin osittain tänne vanhan käsijarrun tavallaan tänne rumun sisälle. Ja
mitenkä päin se nyt sinne meneekään, niin katsotaan. Okei, eli tästä nämä ruuvinreijät, noin 3, millä on alun perin ollut tuo jarru kilpi siinä kiinni, niin näin mä sen nyt ymmärtänyt, että se pitäisi tohon tulla ja tähän tulee se vastaava tää rauta kuin tällä puolella. Näitä ruuveja mulla ei oo tällä hetkellä ainakaan niin pitkiä, millä sais kiinni, ja näyttää siltä, että tää ABS-anturi tosta täytyy hävittää, se ei mahdu siinä olemaan. Me ei toisaalta sillä kyllä mitään tehdäkään, niin se saa sitten lähteä nyt. Ihan vähän se tuossa puree kiinni. Eli tuolta nurkasta, missä toi ABS-anturi on. Ehkä täällä yläreunassakin tää kattoo. Ja eihän se vähän otetaan rälläkällä pois. Se ei niinku tohon vielä asetu, ja täällä on tämmöistä tosi tiukassa olevaa ruostetta, mikä pitää saada tosta vaan hakattua pois, niin katsotaan, jos se rupes menemään siihen. Näin se niinku kaiken järjen mukaan varmaan siinä kuuluisi olla, ja siihen sitten laitettaisiin tämä satulan pidike, ja aika lailla kohdalle se varmaan osuu. No nyt siinä olisi koesovitettuna se systeemi, miten se tulee. Tuosta voi joutua käyttämään taimaista ruuvia, niin kuusio koloruuvia. Se ei tuosta mahdu ulospäin tulemaan aika pyörimään, joten mä kokosin sen valmiiksi ja laitoin vasta sitten tuohon kiinni. Mun täytyy hankkia oikean mittaiset kunnolliset ruuvit. Nämäkin oli jotain 4.8 ja niitä ei pidä käyttää kyllä missään tämmöisissä systeemeissä. Mutta nyt me saadaan siis vielä toi jarrulevy saadaan kyllä paikalleen sillä, että me otetaan tää puoli pois. Ja jarrulevy kyllä menee tohon ja sitten vasta laitetaan toi. Eli kyllä se voi olla kuusio kantaruuveillakin, mutta katsotaan. Joka tapauksessa pitää hankkia näitä ruuveja oikeanlaisia tähän. Tämmöistä koesovitusta tässä tekee, niin eli tuosta lähtee tuo jarruputki tai letku tolla tavalla, niin täytyy varmaan laittaa niin, että käyttää itse asiassa ristiin näitä, jolloin oikealle puolelle tulisi vasemman puolen tää satula. Siinä mielessä olisi parempi näin päin kyllä käyttää, koska tässä jäisi tää ilmausruuvi nyt yläpuolelle, niin kuin sen kuuluisi ollakin. Tiedä saadaanko me ilmattua sitä kunnolla, jos se jää tänne alas. Katsotaan miten se menisi se toisen puolen satula tuohon. Täällä se nimittäin ottaa tähän tuohon kynkkään kiinni, eikä välttämättä mene. Ei se nähtävästi tää toinenkaan puoli niin kuin sovi, eli tuolla alkuperäisellä jarruletkulla sitten lähtee tommonen hetken matkaa tommonen kova pää ennen kuin se lähtee tuo letkuosuus ja se osuu, sama kummin päin sen laittaa, niin se osuu jonnekin. Meidän täytyy varmaan tehdä niin, että me tehdään pieni pätkä tänne aina ensin kovaa putkea, käännetään se jotenkin ja vasta sen jälkeen siitä sitten liittimellä lähtee toi varsinainen letku. Otin tästä nyt sen letkun pätkää irti, niin päästään kuitenkin tekemään tämä sovitus.
siinä se nyt olisi. Ihan hyvin näyttäisi onnistuvaa. Mikään ei ota kiinni. Täytyy tosiaan se letkujuttu tehdä, eli käytetään joka tapauksessa toista satulaa, eli viedään se sinne alaspäin ja saadaan se ilmausruuvi tuohon yläpuolelle. Kyllä me se jotenkin oltaisiin totta kai ilmattua saatu, vaikka se olisikin tuolla alhaalla. Mutta siinä se olisi. Ehkä mä vähän puhistan näitä osia, ettei ne nyt ihan tän näköiseksi jää tonne. Ja mullahan on näitä ylimääräisiä näitä satuloita, eli näin ei ole nyt noin, mitä mä oon tossa kunnostamassa. Tää olisi tältä osin. Mä en pääse tässä oikein eteenpäin, koska mullahan on siis vähän letkut. Ja niissä on myös tää pitkä osuus. Sille mä en voi tehdä tässä mitään. Mutta sen sijaan mä voin tietenkin hankkia semmoset liittimet. Liittimiikin mulla on toisia päitä, mutta ei semmosia naaraspäitä, millä saisi tehtyä tätä sitten jotenkin toisin. Varmaan hankin vähän niitä liittimiä ja teen tohon jonkun pätkän kovaa putkea ja sitten jatkan tällä. Tätä käsijarrun paikkaa, kun tässä nyt hahmottelee, niin pieniä haasteita tulee. Eli tossa se, mä jotenkin haluaisin sen tähän niin kuin lähelle siis vaihdekeppiä ja ehdottomasti tälle puolelle. Eli ei tähän niin kuin oikealle puolelle. Mä jotenkin en tykkää siitä ajatuksesta ollenkaan. Mutta haasteena vähän se, että ykkönen hienosti, mutta pakki menisi näin hyvin lähelle tota keppiä ja todennäköisesti vähän sormetkin siinä välissä, mutta toisaalta pakkipäällä ei koskaan kyllä käytetä käsijarrua, eli se saisi tuossa olla ihan vapaana ja yleensä käsijarrua varmaan käytetään, että on joko kakkonen tai kolmonen päällä. Nämä menee niin kuin ihan hyvin eikä tuu tuohon eteen. Ykkönenkin tuossa menee. Eli pakki on ainoastaan se ongelma. Niin, katsotaan niitä asennuslevyjä. Mulla on niitä muutama tai pari kappaletta tuossa on. Eli tuossa olisi nyt se suurin piirtein oikea paikka tuolle käsijarrulle. Mutta nämä levyt, mitä mulla on, nämä Swagierin levyt, niin katsotaan, kun otetaan tuo käsijarru tuosta hetkeksi pois. Niin ei niinku oikein taas tämän penkin kanssa nyt sitten, tietenkin voin tuosta sahata tai katsoa mihin kohtaan tää osuisi parhaiten. Mutta se voi olla, että joudun jotain modauksia. Ainakin joutuu sahaamaan tästä pois ja ehkä jotain poraamaan lisää. Tästä mä en löydä kyllä mitään logiikkaa. Tää vaikuttaa enemmänkin semmoiselta haulikolaamutulta tää koko designi tässä. Mut joo, eli se pitäisi ton aika eteen tulla ja ihan hyvin lähelle tätä konsolia. Ei nyt niin, että se ottaa ton kiinni, mutta mahdollisimman lähelle penkkiä ja tässä välissä sen kuuluu olla, jotta se on niinku luontevassa paikassa. No niin, nyt päästään jatkamaan tätä. Kävin hakemassa vähän sopivampia ruuveja tuohon hommaan. Näillä tulee osa kiinni ja M-kasejakin tarvittiin. Putsataan noin ja laitetaan ne adapterit lopullisesti kiinni. Ja päästään lyömään asioita nippuun. Nyt on ruosteita vähän rapsuteltu ja alkaa näyttää siistemmältä. Ehkä laitan jopa jonkun maalinkin tähän pintaan vaikka alkuun. Ajattelin, että ei sitten mitään hyötyä siinä. Tällaisella työkalulla kokeillaan, lähteekö nuo tiivisteet pois ja päästään kurkkaamaan miltä sylinterit näyttää ja mitä niille voisi tehdä.
En tiedä kaipaisiko nämä sylinterit nyt varsinaisesti mitään. Siellä ei mitään ruostetta tai muita pinttymiä hirveästi ole. Mulla nyt sattuu olemaan tämmöistä hienoa teräsvillaa. Sillä ne näkyy näitä tekevän. Mun mielestä siinä ei ole mitään syytä lähteä mitään hoonausjuttua tähän nyt tekemään, että enemmänkin puhistetaan toi pinta vaan ja puhistetaan toi ura tosta. Tällaisia ohjeita ainakin näkee, että hienoa teräsvillaa ja siihen vaan sitten jonkin verran spray cleaneria ja sillä mentäisiin tää läpi. Lopputulos näyttää ihan hyvältä, eiköhän toi ole aivan kelvollinen. Tuskin tarvii yhtään enempää sitä tossa millään hioa. Ja eihän tää varsinaisesti tää teräsvilla sitä kyllä hio vaan puhdistaa tai kiillottaa pintaa. No seuraavaksi olisi käsittelyssä nämä männät, mitkä näyttää tietysti tältä puolelta jopa melkoisen pahalta. Otetaan irti tämä ja katsotaan miltä tuo varsinainen sisäosa männästä näyttää. Eli se lähtee tuolle vetämällä irti. Ei lähdetä sitä kaapia sen enempää. Jonkun verran se on tuossa saanut kyllä kosteutta ja katsotaan voiko nämä pelastaa. Pikku maalit siihen nyt pintaan, kun sattuu noita olemaan. Ei ollut kyllä tarkoitus alkaa maalailemaan näitä. Nämä on siitä vaan huonoja nämä maalit, että vähänkään jarrunestettä tähän pintaan, niin se liukenee kyllä välittömästi. Joo, nyt on nämä M10. Tää ei välttämättä tätä aluslaattaa tästä tarviskaan, kun tää on niin tiukka tää vapaareikä tossa. Eli mulla on 2 mittaista näitä. Ehkä mä menen tällä aluslaatan kanssa kuitenkin ja se näyttää, että se pitäisi ehkä mahtua tuossa olemaan. Kootaan se ja lyhennetään tätä jos tarvii. Mutta näähän piti laittaa tosiaan tässä vaiheessa jo kiinni, kun muuten täällä sitä se ei mahdu pyöriä enää tää ruuvi. Eikä nyt sattunut löytymään just mitään kuusiokoloruuviikaan ja onhan nää nyt silleen parempi tuossa kiristysmielessä. Joo, mennään tolla. Ja ainakin helpompi, jos
pitäisi joskus avata tää juttu jossakin radan varikko-olosuhteissa. Joo, ainakin tässä näyttää nyt niin hyvältä, että mä vielä avaan tämän ja laitetaan sinne kiirelukiten väliin, niin se saa olla lopullisesti tossa. No niin, sitten seuraavaksi noi ruuvit tohon ja kyllä ei kaupasta en osaa ostaa just oikeeta ruuvipituutta, eli liian pitkää ja liian lyhyyttä taas hankittua. No, tossa on nyt lyhennettynä sopivaa mittaa. Katsotaan, ettei se pohjaa tuolla vaan, eikä se kyllä sitä tee. Eli nämä kantaa aika paljon kuitenkin tätä. Tää on joku enemmänkin tämmönen tukiruuvi täällä takana. Tärkeä kai sekin. Mutta joo, lyödään lukitteet väliin ja nää kiinni. Sain sen verran taivutettua tätä letkun lähtöä tossa, että ei tarvi, eli noin, se oli se vanhakin tolla tavalla, ei tarvitse tehdä siihen mitään välikappaletta nyt, niin se on varmaan parempi näin. Tää puoli olisi valmis setti, mikään ei hankaa, kaikki tuntuu ihan hyvin tuolla menevän ja sitten vaan toinen puoli ja jarruputkia tekemään. Niin melkein unohti tietysti nämä tärkeä osa ja tulpat tonne päihin. Okei, nyt tulisi aika valmista. Molemman puolen takasatulat on nyt kiinni, niin lähdetään tekemään seuraavaa hommaa. Mä en ihan vielä tätä lopullista paikkaa tähän nyt saa, koska mun täytyy ehdottomasti hankkia tää sifteri tähän ja tässä vähän kaikki liittyy kaikkeen sitten. Eli jätetään se hetkeksi tohon, mutta kyllä se paikka tarpeeksi tarkasti tiedetään, että me voidaan tehdä jarruputket siitä. Ja viedään läpi se tosta vanhasta käsijarruvajerin kanavasta. Tää varmaan on vähän suorempi, eli mennään sitä reittiä pitkin. Ja sitten tonne auton alle. Auton alle tulisi tämmönen T-haara. Tehdään sille sinne paikka valmiiksi. Ja siitä lähdetään sitten kattoo, millaiset putket siihen tarvittaisiin. Eli täältä altapäin katsottuna tuolla olisi toi putki, mistä tulee. Toinen puoli on tuossa. Toinen puoli on tuossa. Tuolta se putki pitäisi saada tulemaan. Tehdään johonkin se T-haara. Olisiko sen T-haaran paikka vaikka tossa? Siinä se on suhteellisen suojassa ja molempiin suuntiin saadaan putket siitä tehtyä. Eli täältä joku metri. Se menee tonne taakse. 3,5 ehkä, jotta saadaan se tuolta johonkin tolle alueelle. Vai mentiinkö me tuolle toiselle puolelle? Ehkä metri 3,5. Otetaan tästä metri 3,5 pätkää. Joo, tonne pitäisi saada se Dini kuplamallinen pää. Sitä jo vähän testailin tuossa millaista jälkeä se tekee tää Bilteman työkalu ja
Eiköhän ne toimi. Ja se olisi sitten siinä. Sieltä tulee putkesta putki. Toi liitin. Laitetaan se ruuvilla kiinni vielä tähän pohjaan. Ja siitä lähdetään jatkaa molemmille renkaille. Tässä oma haasteensa on nyt nää, kun pitäisi tänne autossa paikalla olevaan putkeen laittaa toi pää tehdä. Ja tää on tarkoitus tää työkalu olla ruuvipenkissä, niin on tässä tämmönen viritys nyt, että tää on ruuvipuristin tossa ja sit mä pystyn siitä pitämään kiinni ja vääntämään tätä kampea. Näyttihän se onnistuvan. Putket on nyt sieltä kiinnitetty ja kiristetty. Näillä letkuille täytyy tässä harkita tarkkaan toi paikka, ettei ne hierry sitten puhkin mistään kohtaa. Viimeisenä vielä tämä, mutta tosin tietenkään tääkään ei ole vielä kiinnittää käppäri, että ehkä me se kiinnitetään nyt jotenkin tohon. Swagierin asennuslevyä on nyt vähän muotoiltu, eli uusi reikäjako. Nyt pitäisi mätsätä, saadaan jokaisesta reiästä kiinni ja leikkasin myös ylimääräiset pois, ettei se osu siihen penkkiin. Kokeillaan, jos tällä saataisiin toi kiinnitettyä. Tähän tyyliin pannaan kaikki nämä kiinnityspisteet käyttöön, niin tulee mahdollisimman tukeva. Nyt olisi tämä putki tässä valmiina, eli se tulee täältä tämän käsijarruvaijerin putkeen pitkin ja tänne eteen. Ainoastaan tämän verran tässä on ylimääräistä, eli tämä koko 5-metrinen tulee tähän menemään. Mä haluaisin tehdä nämä mutkat kaikki siististi. Tämä on tällainen yksityiskohta, että tämä kun tässä vähän vaeltelee ja menee miten sattuu tällainen putki, niin se on ihan äärimmäisen ruma. Ja valmiiksi ostin sitä varten tällaiset halvat taivutuspihdit. Nämä on oikeastaan siitäkin pitäisi varmaan olla ihan hyvä, että mä tätä kerran jo yritin tuossa kokkojen mielestä taivuttaa aika tiukalle mutkalle, eli jos joudut tekemään sille semmoisen 180 asteeseen kaaren, niin se kyllä lähtee menemään lyttyyn, eikä siitä tule hyvä. Ja lähdetään siitä, että kokeillaan ensin tämmöisellä rautalangalla ja vähän sitä pituutta, koska meidän täytyy ensin tehdä totta kai päähän ne, laittaa tämä, eli mitä nämä nyt on, flare, tehdä päähän noi liitosjutut ja sen jälkeen vasta lähteä taivuttaa, ei se muuten mahdu kuitenkaan siihen koneeseen. Eli se pitäisi se pituuskin olla sitä aika kohdallaan. Lähdetään yritetään samalla oikasta myös, ettei siitä tule tällainen törkeä ja jotenkin kiinnitetäänkin sitä samalla tähän. No niin, mä otin tuon vaihdekepin vielä myös tuosta pois, koska totesin, että siihen täytyy ehdottomasti keksiä joku parempi ratkaisu. Mutta joo, en halua nyt vielä lopullisesti siis laittaa tätä käsijarrua ja näitä putkia tuohon paikalleen, koska mun täytyy ensin nähdä millainen se keppi on, mikä tulee. Se on nyt tilattu uusi keppi. Sitä tässä odotellessa niin täytyy tehdä joku toinen projekti. Otetaan jotain muuta työn alle.
tehdään tässä välissä näille penkin kiinnitykselle nyt jotakin. Eli nehän on tässä ihan yläasennossa. Niin ylhäälle tuo penkki laitettu kun saa. Silti siellä on aika paljon tilaa vielä kattoo. Ja mullekin se on niinku, mä olen jotain 177 tai 176 ja aika nippanappa niin kuin näen sieltä. Eli selkeästi se saisi pari senttiä nousta toi penkki. Tehdään sille tommonen joku tilapäinen juttu, että saadaan siihen parempi ajoasento. Ja muutenkin täällä on täytynyt tämmösiä vähän niin kuin holkittaa tää ei aivan nämä raudat sillä tavalla tälle penkkimallille just toimi kovin hyvin. Tämmönen RHS-putki tuli nyt ostettua. Tää oli näköjään 4 millistä. Tää oli nyt ainoa mitä tälleen helposti näistä lähirautakaupoista sai. Ja tää on toki tästä tulee vähän semmonen järeä. Paras olisi ollut varmaan sellainen joku U-mallinen rauta tai sitten kikkailu jostain kulmaraudoista sen homman. Mutta tehdään tästä sellainen, me saadaan sillä 60 milliä nyt nousemaan. Tää ei tietenkään, tästä ei tule sellainen AKK:n hyväksymä juttu, eli jos me joskus tällä viivalla lähdetään, niin täytyy sitten varmasti tehdä ihan ne AKK:n ne omat raudat, mitkä menee tästä ja kokonaan sen jälkeen tehdään myös nämä penkkiraudat uusiksi, jotta saadaan niillä sitten nostettua sitä. Mutta eli tämmönen tilapäinen homma. Pääasia, että mä itse tohon nyt uskon, että se on tarpeeksi tukeva ja pysyy se penkki siinä paikallaan myös törmäystilanteessa. Okei, nyt se on tossa irti. Ja mullahan tuolla muutama tollanen aluslaattakin ollut, ei aivan edes voisi sanoa, että päivävaloa kestävä viritys tämäkään. Eli mä yritin saada sillä nyt jonkun 1 sentin ehkä nousemaan joskus. Ja tästä myös näkee, että nämä säädöt on ihan äärilaidassa. Eli ei sekään hyvä. Ja tästä voitaisiin tehdä semmonen tuohon eteen ja taakse siitä putkesta yhdistävä juttu ja sitten keskelle ehkä 1 hitsata kiinni, jonka päälle sitten nämä tulisi ja me saataisiin sillä tavalla vähän vietyä tätä ainakin kiinnityspistettä tonne sisäänpäin ja vähän ehkä tätä tänne päin, niin saadaan paremmat säädöt tuolle penkille. Neljä 455 oli siis se penkkien tuolla autossa se ruuviväli. Tehdään se ensin. Tää yläpuoli saisi olla vähän vähemmän, jotta saadaan enemmän säätövaraa siihen niihin rautoihin. Tästä nyt varmaan alkaa hahmottua tää idea, eli toi menisi tohon ja tästä päältä tulisi ne penkkiraudat. Mä laitan hitsimutterit tänne alle. Täytyy sen verran avata tätä kylkeä, että me saadaan se hitsimutteri sinne laitettua, eli tähän semmonen aukko. Poistaa sivusta metallia, eli tietenkin tässä olisi se U-profiili toiminut aivan yhtä hyvin, mutta tää on ihan ok. Ja sitten laitetaan totta kai näiden väliin 1 tuki tohon. Tällainen kappale se olisi nyt tässä kohtaa. Eli tänne
sisälle tulisi tää M10 hitsimutteri. Se napsahtaisi siihen ja saadaan hitsattua tohon sen mitä se tarvii olla. Et muuten ei kannata yrittää niitä sinkittyjä muttereita hitsailla ollenkaan, nämä on niin käteviä. Käy kaupasta hakeen kunnon tarkoitukseen sopivan hitsimutteri ja oikein reijän kun poraa, niin se napsahtaa tuohon hienosti ja keskittää ja menee suoraan. Joo, eli ne laitetaan tonne puolelle ja käydään kurkkaa, sopiiko se. Näin, nyt saadaan se tuolta alhaalta kiinni näihin alkuperäisiin kiinnityspisteisiin. Ja sitten kun tuossa on se hitsimutteri, niin siihen päälle sitten tuo penkkirauta. Se menisi tohon ja toinen on takana. Se on jo vähän siihen laitettu paikalle, ruuvit sopii. Otetaan niitä sen verran paikalle, että mä saan mitattua tämän väliin tästä ja tehdään siihen yksi rauta väliin. Varmaan voisi tehdä molemmin puolin, mutta menee aika järeeksi tää homma. Vähän turhankin paljon ehkä painoa ja rautaa siinä mukana, niin mä luulen, että yksi keski tuki riittää. Ja sitten lähdetään vaan, meillä on ne hitsimutterit siinä vaiheessa tehtynä, niin lähdetään laittamaan tätä. Tällainen yhdistyskappale tohon väliin. Eli yksi varmaan riittää. Ilmankaan ei voi jättää, koska muuten näihin alkuperäisiin kiinnityspisteisiin tulee semmoista jotain ylimääräistä vääntöliikettä tohon. Eli tää pitää nyt siitä huolen, että se menee niinku yhtenä pakettina, kun tuohon kiristetään. Putsataan paikat ja hitsataan toi alulle ja heftataan se tässä ja vedetään loppuun tuossa paremmassa paikkaa. Näihin tuli jonkun verran tuommoista reunahaavaa. Mutta ei se mitään, ei lähdetä nyt sitä täyttää mitenkään. Muuten ihan jees. Täytyy toivoa, ettei se ihan hirveästi tuossa väännellyt ja vetänyt, kun se voisi olla sitten vaikea kiinnittää. No joo, nyt sitten laitetaan vaan ne hitsimutterit vielä tänne. Eli nämä tuntuu siltä, että nämä jossain asennusöljyssä, niin täytyy vähän asetonissa niitä uittaa. No jos nyt siinä, ainakin tälle puolelle saadaan vähän hitsattua saumaa. Ton hitsin tarkoitushan ei ole tietenkään muuta kuin pitää sitä mutteria vaan paikallaan, että siellä pyörii siinä. Ne on nyt siihen kiristetty. Kokeillaan vetää kiinni. Ne jos siellä. Annetaan vähän jäähtyä ton kappaleen, niin päästään kokeilemaan. No niin, se on nyt siellä. Painoa tästä muuten tulee ihan kohtuu paljonkin, ettei varmaan pysyvänä ratkaisuna mikään kauhean hyvä. Mutta joo, tässä vähän tapahtuu se, mitä mä pelkäsinkin, eli se tuosta lämmöstä tietenkään ei pysy ihan muodossaan. Ja tuosta kun se saa lämpöä, niin se loppuviimeen kutistuu ja lähtee käyristämään myös näitä päitä ja sen ihan niin kuin tästä näkee, että siinä käy noin ja tietenkin se johtaa siihen, että ruuvinreijätkään ei enää mätsää ihan kohdalle, eli niitäkin pitäisi vähän isontaa, että saadaan ruuvit paikalleen. Mutta tälleen tätä
tässä on tuota klappia, niin sitä on kuitenkin sen verran paljon, että mä luulen, että jos en mä saa sitä tehtyä tälle mitään, niin täytyy laittaa joku shimmi tonne alle, yksi prikka tai jotain. Mä en halua sitä noilla ruuveilla yrittää vedättää, että on sen verran jäykkä kuitenkin jo, että se voi tehdä aika pahaa, sitten ehkä kierteellekin jopa. Sitä saikin tuolla prässillä nyt aika hyvin ja kevyesti oikastuu, niin lyödään maalit päälle ja asennetaan se. Jaksaakohan joku ravistaa tätä 3 minuuttia, vetää 10 minuutin välein useita ohuita kerroksia. Kyllä se niin menee, että eka kerros saattaa olla vähän tommonen ohuempi ja sitten vedetään toka kerroksella tehdään jo valmista. Sellainen. Klappia mä en nyt tosta saa millään työkaluilla pois, eli mitenkään sitä ei tuohon prässiin saa sillä tavalla, että turvallisesti voitaisiin vääntää. Niin mä laitan sinne, enkä halua vedättää sitä tietenkään ruuvilla tosta mitenkään kiinni, sekä ei ole ihan hyvä tapa. Mutta se on, kun laittaa tonne alle yhden tollasen prikan, niin tai tommosen iso aluslaatan, niin sit tulee aika hyvä. Ja silloin se on suorassa, tulee penkkikin suoraan. Ja vyöt saadaan hyvin tosta molemmin puolin Tehdään jonkunlainen ovenkahva. Sille on ollut tässä tarvetta. No joo, ei kovin kaunis, mutta pärjättäisiköhän me tuolla. Me ei nyt saatu tuota käsijarrua tehtyä loppuun asti. Varmaan viikon sisään mä saan sen uuden vaihdekepin ja saadaan tehtyä nämä kiinnitykset yhdessä. Yhteinen joku kiinnitysjuttu tälle ja sille vaihdekepille, niin palataan siihen seuraavalla videolla.